Jymy ja Guarsin pelit jatkuivat eilen Alajärvellä. Joukkueet olivat kohdanneet heinäkuussa hiukassa varsin sateisissa merkeissä, mutta ei siitä pelistä sen enempää. Ankkurit aloitti kotonaan isännän ottein. Juho Ihamäen lyönti yllättää Jaguarin takakentän. Elmeri Koivusalmi ja Mikael Penninkangas kotiutuvat. Myös Jaguarien vastaus tulee yhdellä lyönnillä. Mikko Lukkari tempaisee kolmosluukusta maisemiin. Jere Kemppainen ja Aleksanteri Huotari juoksevat kotipesään. Alajärven johtojuoksu tulee varsin halvasti. Nestori Ylisissalan pussinpohjalyönti livahtaa Janne Hyösen räpylän alta lirumaan takakenttää kohti. Ja nopea Elmeri Koivusalmi hoksaa tilaisuudensa. Alajärvi johti kahden vuoroparin jälkeen 3-2. Jaguars iskee kuitenkin seuraavassa vuorossa. Niko Tuikka raapaisee keskeltä takaa lävitse. Oskari Lukkari ja Ville Vierimaa juoksevat kotiin ja Jaguars siirtyy 4-3 johtoon. Alajärvi saa vielä 3 mahdollisuutta pelin tasoittamiseen, mutta Jaguarien ulkokenttä kestää ja ensimmäinen jakso kirjataan vieraille. Heti toisen jakson alkuun nähdään ottelun kiistanalaisin tilanne, joka aiheutti paitsi kentällä myös somekanavissa paljon parran pärinää. Näin tilanteen näki Jaguarien Janne Hyvönen. Siis nää kentällä, minä en ensin tajunnut, että se heitti sen pallon sieltä, se pallopoika ja sitten se Alajärven pelaaja niin pisti sen takaisin, kun se ei ollut se eteniä vielä valaa. Päätuomari ihmetteli sitä palloa ja se laittoi sen peliin. Se tulee se lyönti, menee läpi. Minä seurasin mielestäni kans koko ajan sitä, mihin se pallo suunnilleen menee. Altius juoksee sinne, heittää pallon kentälle. Ja sitten se alkoi se kolmostuomari siinä käyttöheitolla sitä, että hei, näytä sitä palloa. Ja sinne kahtoista, että ei, tämä ei ole pelipallo. Ja sitten on mitään ihmettä. Ja sitten se kotipesä ja sitten rupeaa siirrettyä ratkaisua näyttämään. Ja sitten se Jere Kemppari joutui hakemaan sen pallon, mitä en niin siinä tilanteessa sitten muistanut itse enää. Mutta just tuossa nauhaltakin hän näki, että Jere käy sitten hakemassa sen edellisellä lyönnillä lyödyn laittoman pallon sieltä. Ja, mutta minä niin ihmettelen sitä, että kun ne tuomarit alkoi sitä sitten sitä tilannetta käymään läpi, niin miten se päätuomari ei muistanut, että no minähän just tutkailin sitä palloa, mikä lyötti, että eikö tämä ole se sama pallo. Eli tilanteessa ottelun tuomaristo antaa väärän pallon peliin, mutta ei hetken kuluttua katso sen olevan pelipallo ja palkitsee Alajärveä 2 ilmaisella juoksulla. Selkeä tuomarivirhe siis. Alajärven tästä saama hyvä ote kantoi koko loppujakson ajan, eikä Jaguareista ollut enää vastaamaan. Ottelu meni supervuoroon, ankkureiden voitettua toisen jakson murskalukemin. Supervuoron ratkaisu syntyy vieraiden kannalta harmillisesti. Anton Peltomäki nostaa kopin takarajan tuntumaan, Altiusi Ronkainen pudottaa, mutta Elmeri Koivusalmi karkaa kolmoselta ja tuo ottelun päättäneen voittojuoksun. Alajärvi siis ottelussa parempi 2-1.